suomalaisten yritysten kotimarkkina ja se on meidän kotijoukkue silloin, kun lähdetään kansainvälisille kentille. Minulle Eurooppa merkitsee sitä, että kuka tahansa voi työskennellä ja asua missä päin Eurooppaa haluaa. EU:n tulevaisuutta ajatellessa pitäisi ajatella samalla tavalla kuin ylipäätänsä maailman tulevaisuutta halutaan jättää parempi huominen tuleville sukupolville. Pour moi, l'Europe, c'est 72 années de paix. Hyvää Eurooppa-päivää!